Olemme koonneet uhkaa vastaan erikoisjoukon Skylandereita ja antaneet heille Supercharger-kulkuneuvot, joissa on voimanlähteenä legendaariset särkoneet. Skylanders-pelisarjan viides osa Skylanders Superchargers tuo sarjan ajoneuvot. Sarjan vanhat hahmot ovat yhteensopivia uuden pelin kanssa ja ajoneuvoja voi hallita kaikilla hahmoilla, mutta vain uusilla hahmoilla on kyky muokata ajoneuvoja. Yhteensä julkaisuun tuli parisenkymmentä uutta hahmoa ja lisäosaa. Sarjassa on julkaistu jo yli 300 lelua, joten vaihtelua ei tule puuttumaan. Vanhempien kukkarot osin saattaa joutua koville. Pelin aloittamiseen tarvitaan starttipaketti, joka sisältää portaalialustan, hahmon ja ajoneuvon sekä tietenkin itse pelin. Jos omistaa jo hahmoja sekä alustan, pelin lisäksi riittää, kun hankkii ajoneuvon, jotta pääsee sisään peliin. Ensimmäiseksi ajoneuvoksi tarvitaan maa-ajoneuvo, ja jos haluaa pelin läpäistä, on hankintalistalle laitettava myös ilma- ja vesialus. Itse pelaaminen aloitetaan näytön ohjeiden mukaan, eikä ole väliä, vaikka lukutaito ei ihan vielä olisi parhaimmillaan, sillä tärkeimmät ohjeet myös kerrotaan suomeksi. Pelin ohjeiden mukaan valittu hahmo asetetaan alustalle, jolloin se ilmestyy itse peliin. Samoin toimitaan myös ajoneuvojen ja muiden lisävarusteiden kanssa. Pelatessa kaksin peliä alustalle lisätään toinen hahmo, joka sitten ilmestyy pelattavaksi toiselle pelaajalle. Kaksin pelissä ajoneuvoja on käytössä vain yksi, toinen pelaaja ohjaa ja toinen hoitaa ampumisen ajoneuvon aseistuksella. Mistään sotapelistä ei kuitenkaan ole kyse. Vaikka vihollisille pelissä annetaankin kyytiä, tehdään se ilman verenvuodatusta. Pelissä pääpaino on ajoneuvojen kanssa suoritettavissa tehtävissä, mutta toimintaa riittää ajoneuvojen ulkopuolellakin. Pelaaminen hahmoilla painottuu perinteiseen tasohyppelyyn ja yksinkertaiseen ongelmanratkaisuun. Mukana on myös pieniä pulmapelejä, mutta kaiken kaikkiaan pelin vaikeustason ei odota muodostuvan liian vaikeaksi kaikkein nuorimmillekaan pelaajille. Pelissä on valittavana 4 eri vaikeustasoa, joten jokaiselle löytyy varmasti sopiva taso. Mukaan otettu verkkopeli on vapaaehtoinen, ja pelikokemuksen alussa pelaajalta kysytään, otetaanko monin pelissä keskustelu käyttöön. Tällöinkin rajataan mahdollisuus keskusteluun vain ystävien kesken, joten epämiellyttävät verkkokokemukset on pyritty minimoimaan. Verkkopelissä on mahdollisuus ajaa kilpaa 4 pelaajan kesken eri ajoneuvoluokille sovitetuilla radoilla. Peli tarjoaa pelattavaa eri haasteiden ja pelimuotojen kautta, ja lisää mielenkiintoa lisäosien keräämisen ohella saadaan ajoneuvojen tuunauksen muodossa. Ajoneuvojen päivittämiseen tarvitaan tietty hahmo- ja ajoneuvoyhdistelmä. Vain uudet hahmot ovat tehtävän sopivia, ja kun sopiva yhdistelmä on kasassa, vasta silloin saadaan ajokista paras suorituskyky ja parannukset irti. Toki ajoneuvo on sitten käytettävissä muillakin hahmoilla. Ajoneuvot tuovat piristystä pelaamiseen ja ovat paikkansa ansainneet. Skylanders Superchargers tarjoakin kohderyhmälleen korkeaoktaanista hupia.